Moi, mä oon Elina Suomesta ja mä oon just nukkunut yön täällä The Gerald Apartment Hotelissa. Täältä löytyy tosi tilavia ja kivasti sisustettuja studioita sekä huoneistoja. Näissä kaikissa on isot vessat ja kylpyhuoneet. Näissä löytyy kirjoituspöytä, tosi nopea nettiyhteys ja nää on ihan keskeisellä sijainnilla tässä kaupungissa. Tänne voi ilmaiseksi jättää auton parkkiin ja kaikista huoneista on myös tosi kivat näköalat. Kaiken tämän lisäksi, jos varaat suoraan heidän nettisivuilta, niin aamupala ja minibaari kuuluu hintaan. Normaalisti myös aamupala kuuluu hintaan.